6 kilometrin matkalla oli vain yksi ennakkosuosikki, kolmen edellisvuoden mestari Anne-Marie Sandell, ja hän ratkaisikin kisan heti reilun kilometrin jälkeen jättämällä muut jo siinä vaiheessa kauas taakseen. Sen jälkeen käytiin sitäkin kovempi taistelu kakkostilasta, vaikka välillä näytti siltä, että Maija Kukkohovi oli ratkaissut sen kisan omaksi edukseen. Sandellin ylivoima korostui, mitä pidemmälle matka ehtyi. Maalissa eroa seuraavaan oli jo minuutti 40 sekuntia, ja näin neljäs perättäinen mestaruus naisten sarjassa. Kukkohovikin piti kakkostilansa, mutta joutui taistelemaan tosissaan siitä paikasta, sillä hyvin kirinyt Marjo Venäläinen nousi lähes tasoihin. Neljäs kilpailussa oli Anne Siltala, viides Tiina Viitanen ja kuudes Päivi Luostarinen. Miesten pitkän matkan mestaruutta lähti puolustamaan Visa Ortenvuori, mutta muitakin suosikkeja löytyi, esimerkiksi Ville Hautala ja Harri Hänninen. Tämäkin kilpailu ratkesi melko aikaisessa vaiheessa. Runsaan 4 kilometrin jälkeen Harri Hänninen nykäisi, ja vaikka eroa kovin paljon ei seuraaviin tullut, niin se näytti muille tänään riittävän. Niinpä Hänninen kiri mestariksi 5 sekunnin erolla ennen Petri Kuusista. Juuso Rainio oli pronssilla miesten 12 kilometrin kisassa. Mä ajattelin ennakkoon, että mä 2 kierrosta katon, että minkälaisia menohaluja kavereilla on ja miltä tuo oma tilanne vaikuttaa. Ja sitten mä lisään vauhtia sen verran, kun mä pystyn rentoon juoksun säilyttämään. Ja se oli sellainen niin ennakkoon suunniteltu, ja se näytti riittäneen pojille. Miesten 4 kilometrin matkalla mestaruuden tavoittelijoita oli reilusti 100, mutta suurin osa putosi kovan alkuvauhdin myötä taistelemaan muista sijoista kärjessä. Ennakkosuosikki tässäkin kisassa viime vuoden mestari vihreäasuinen Samuli Vasala, mutta kärkipaikkoja myöskin havittelemassa Marko Kotila ja Santtu Mäkinen. Vasala ratkaisi kilpailun edukseen reilu 0,5 kilometriä ennen maalia kovalla nykäyksellä, johon muut eivät pystyneet vastaamaan, ja mestaruus heltisi loppujen lopuksi aika helposti, vaikka ero ei kovin suuri ollut. Santtu Mäkinen kakkosena hävisi voittajalle 2 sekuntia, Pasi Mattila oli 3., Marko Kotila 4., Mika Maaskola 5. ja Jukka Savonheimo 6. Suomalaisten keihäshuippujen kausi alkaa huomenna Kiihtelysvaaralla. Saksan Boris Henry lähetti rädylle ja kumppaneille tervehdyksensä hallista heittänyt pallialle ja ämpärit esiin. Iltalypsy alkaa. Näkemiin huomiseen.